Hei, Camilla täällä. Ja mikä päivä meillä oli Shift Business Festivalissa Turussa. Sain juontaa Inno Green Lava ja puhujan taso oli aivan huikea. Henrik Detman toi Susi-jengen mestarinoppeja valmentavasta johtajuudesta. Elina Koskela, Minne Arve ja Timo Lappi kertoivat, mitä menestyvät johtajat tekevät toisin. Katja Presnell ja Laura Strömberg opettivat inhimillistä johtamista. Kädennostomalli mahdollista kasvua ihmiselle ja yritykselle. Linda Liukas inspiroi ajattelemaan teknologia ekologisesti ja kutomaan luovuutta sen mukaan. Kiitos Mikko Alasarelle provosoivista oivalluksista siitä, miten meidän pitää ottaa tekoäly nopeammin käyttöön tuottavuuden kertojana. Claude, Perplexity ja Gemini ovat kaikille saatavilla. Mutta parasta oli yhteys ja henki, vanhat ystävät, uudet kontaktit, selfiet LinkedIn-seuraajieni kanssa Turusta, tiedätte keitä olette. Ja rakastin sitä, miten yleisö rohkaistui kysymään suoran mikrofonia pyytämällä. Henki oli mahtava. Itse tuntuvat johtajat löytävät keskustelukavereita, investoivat ystävyyksiin ja oppimisen jatkuvasti parantakseen. Kiitos Shiftille ja kaikille teille energiasta. Mitä te opitte päivästä?